Morjesta. Tänään on perjantai 7.2. Tää on mulla tässä tämmönen rinnesavotta ollut meneillään. Mennikö ens harvennusta? Tästä ei oo niinku päässyt tuolta toista lajasta ylös, että tän on kaikki nää urat ihan alaspäin tästä. Ja kameran välityksellä ei tajan näkyväkään ehkä miten jyrkkä tää on, mutta ei se tuo kone tuosta ylös kipuva, niin ne joku aina kiirtämään tuolta toista kautta sitten tuonne ylös, missä on vähän loivempi rinteiltä. Ja kyllä tän saa palaamiksi justiinsa tän harvennuksen. Tässä on ollut vähän huonoa tuuria näiden videoiden kuvauksien kanssa, kun minä tuosta rinteestä on kaksi kertaa kuvannut ja kummallakin kerralla epäonnistunut. Katsotaanhan nyt sitten kolmas kerta toden sanoo. Saanko minä tällekin viikolle jonkinlaisen videon tehtyä tästä näin. Jänis vaihtella vähän, puotellaan menemään tietä pitkin. No tästä pääsee jo sitten ylöskin. Tähän lyhyempiä vaihteita, ei kyllä jänis vaihtella jaksa mennä tota mäkeä ylös. Kyllä tämmönen motokin, niin se tämän metsäkoneen jänisvaihe päällä niin kulkee yli 20 ihan tietä pitkin. Tietysti jos on jäänne tie, niin ei no telattailla pysty kyllä ajamaan niin kovaa, mutta lumista tietä niin voi ajaa vähän kovempaa. Että joo, sen näköistä männikköä tässä on ollut. Eihän se mä ilman lukkoja tästä kättyys. No. Onneksi tässä on varastopaikka ylhäällä avaat. Sitten jos ei ajokone enää pääse tätäkään uraa pitkin ylös, niin se joutuu kiertämään tietä pitkin sitten tuolta sellaisen varmaan puolen kilometrin lenkki. Joskus tää on tää puuhakkuu tällaista sitten. Joo, mennään tonne sitten jatkamaan harvennuksen tekoa tonne aika pitkän matkan päähän ja tää meinaa mennä liukkaaks tääkin mäkinettävästi. Sitten jauho lunta sen verran. Mennöhän se ylös. Tää ei näytä jyrkältä tää mäki. Niin, olin sanomassa, että mennään tuonne perälle tekemään nyt sitten harvennusta. Ja siinä pitäisi nyt sitten keräillä sitä. Siinä on välillä tehty semmonen uusi harvennus varmaan joitakin vuosia sitten, niin lumi on katkonut kyllä hirmu paljon siitä latvoja, niin nyt pitäisi keräillä niitä pois siitä. Niin on kyllä käytännössä katsoen mennyt se metsä aika pilalle kyllä. Siinä on niin paljon niitä lumeen katkomia. Ja eilen ajelin siitä ohi pelkästään, kun en ollut varma, että pitää se tehdä siitä, mutta nyt tulikin tietoa, että ne onkin kerättävä pois siitä. Niin
Minä nyt keräilen niitä siinä ohi menne ja... Sitten tota jos nyt vielä tämä harvennusta kuvailee, sillä en tiedä voihan se olla, että siinä menee jo niin pitkään, että kun keräilen sitä väliltä ne, että... Tässä on muuten sitä koivikkoa, mitä harventelin. Harventelin tuota... Mites pitkä siitä nyt onkaan? 2 viikkoa sitten sinne harventelin. En minä muista esimerkiksi. Joka tapauksessa minä nyt jo 3 viikkoa ollut tässä samalla Savotalla töissä. Tähän jänis vaihtaa taas päälle. Päästään vähän nopeampaan näitä välejä. Nyt kun on vähän kovempi tie tässä, niin rupeaa hyppyttämään vähän koneetta. Joo, tästä vasemmalta suunnalta. Ja on mennyt alas tota mäkeä, että ei tässä ollut oikein muuta vaihtoehtoa. Tempasta uraa suoraan alas ja kiertää aina tota samaa uraa pitkin ylös. Se on nyt valmis, tuli paha tehtyä. Joo, miehet lähtikin tässä käymään välillä toisen moton perässä. Ja ajoi minut kiinni, että jääkö yhtä vuoroa itse eteen ja ne 2 vuoroa ajoi kumppalolla, niin siinä kävi, että ne ajoi kiinni, että Savottaa varmaan saa tehdä vielä yhden viikon, koska syystyy. Niin. Menivät ajamaan sitten välillä toisten perään. Sitten vaihdetaan taas lyhyempiä pykäliä päälle. Tästä menee nyt se ajoura. Tässä on se 6 harvennus, missä on niitä lumituhoja aika pahasti. Tuolla näkyy jo heti pari tossa. Tehdään nyt tästä sitten jo heti nää vekee. No poika ottakin. Siitä oli latvapoikki ja samoin on tuosta. Suuren niskaa liikaa. Siitä lähti pari tukkia. Siitä ei tule kyllä enää kuin lyhyitä puitu. Sitten jatketaan tänne päin tuosta. On kierrettävä tuo koko harvennus läpi. Ja kun näkyy tältä maasta, että täällä on näitä lappoja. Siellä täällä eilen teinkin tästä jo pari puuta. Tuo puuta kaatokin, kun se on jo kuivunutkin, niin se saa jää siihen. Tässä vaiheessa minä rupesin eilen soittelemaan, että mitähän näille tehdään. Siinä on niinku... Tähän tulee ihan iso reikä, kun ei ole yhtä tervettä puuta. Onko
tää kuiva? No on, on se kuiva. Sittenhän siitä tehdään sellu. Joo, se oli kerinyt kuivua jo. Tähän taitaa olla vielä ihan terve. Energia. Siitäkin on lappa poikki. Joo, mulla on täällä energiapuukin mukana, kun täällä on kontorta mäntyä. Jonnin verran, niin niistä ei tukko energiaa. Tossakin on kyllä niin iso. Tehdään nää isoimmat lumeen kakkomat tuohon energiaan. Haa on ruskee. Pääsääntöisesti näitä lappoja ei yleensä tarvitse tehdä mitkään kuivuja. On tässä vähän niinku samalla tiellä. Tuo piho. Kaksi haara ja kumpikin haara poikki. Jännä tommonen oksa, mikä kasvaa takaisin tuonne puun runkoon, kiitos. Noitakin joskus tuollaisia näkyy. Joo, ei tässä auta kun niska turin ajaa turistella ja siinä on kanssa yksi, mistä on latva puollut. Se on kyllä ihan laho. Mutta että siitä ei tehdä kuitua.
vieläkö tulee pitkä, ei tuu. Kyllä se on tääkin. Tääkin on joo. Siellä on kyllä oksuja tästä lisää, ne tahat pituu tuossa uudessa. Tää hala on. Tehdään sen luo siitä jo suoraan. Veikkaisin, että salaman isku on ehkä ollut tähän puukertaan tollanen vieläkin laho. Siitä on tervettä puuta. Taas varovasti, ettei lennä läpi. Siitä on paukahtanut oikein puolustata niistä poikki. Se on kyllä hyvinkin kuivaa. Tehdään sitten se energiapuu. No. Lappa, niin voidaan jatkaa silläkin. Ja energia tääkin. No, tässä on sinistä väriä, niin ajoo vielä tietää. Tuostakin on lappa poikki. Lahoki on siellä. Ja pakkia nyt saadaan kuitu tuohon läpiisti. Noin. Näyttäis olevan näissä ympärillä olevilla muissa ehkä. Siellä on vasemmalla ihan pystyyn kuivunut. No, tuossa on nyt yksi kontarta mänty. Vaikea sanoa, minkä takia on tollanen nimi annettu. Hetkinen, täällä on muuten oikealla puolella yksi. Ratkennut. Minkä takia siellä tuommoisen liikkeen tein? Ei muuta kuin uudestaan. Tässä on kanssa. Tästä tulikin ohje, että näitä kontartamäntyjä pitäisi poistaa ihan niinku tältä hakkuulta, jos näitä näkyy. Sehän on sellainen vähän niinku ruottapuu. No. Ei olisi tarvinnut sylkästä tuohon noin. Siitä otetaan kanssa pari kontarta mäntyä pois. Ja oikein mitään, jos mennään kaikki jotain, mutta jätetään nyt joku kasvamaan. Jätetään tuo vaikka tuo iso tuo, jätetään tää pieni. Tyylikkästi ristiin. Se katkesi. Thank you.
tältä puolta sitten kanssa poistellaan muutamat tästä näin. Kyllä tuokin vielä, kun sinne jää kohta tuo hyvä kuusi sen alle. Hyvä rapina lähtee nyt, kun pakkasta tämmönen 10 astetta, niin puuttako se karsiintuu. Väliä, mutta on alamittoja tai haaroja tai mitä tahaa noissa noin, että niitä nyt sitten niitä lappakatkoja. Tuolla on yksi. No ei tässä nyt ihan älyttömiä kummikkaan tai olla. Tässä on nää kummatkin. Tässä on niinku tulee taas reikä. Tuntuu olevan, että ne on niinku järjestää sitten vierekkäin nuo katkenut, kun yhdestä rapsahtaa poikki, niin sit katkee monesta muusta kiinni. Nuo jätetään tuonne lahopuu. Nuo on niin pieniä, että sitten poistetaan yksi kontarta. Menty taas. Kyllä enemmän kuin muutama vuotta, kun tää on harvennettu. Tämähän on vähän niinku tää on just jo uudelleen harvennuksen tarpeeksi. Ennen näyttiin, että näitä on ollut enemmänkin, kun ajoin tästä ohi, mutta no, se jää nyt sen näköiseksi.
pitääkö vaan ajamassa läpi tuota. Kato muita uria sitten, mutta tällä kohdalla on nyt tälle kuviolle ei tehdä mitään tässä. Mikä läpi ajellaan, tässä on ihan vaan ajoura. Joo, op. Sellainen penkka täällä on. Hirveesti on leppää tällä kyllä. Tääkin olis kyllä harvennut, että tarpeessa ois, mutta en tiedä. Milloin tämä sitten harvennetaan? Suopostun männyn tuosta ottaa se hannettu latva poikis. Sitten jatketaan. Täältä rupee olemaan jo ajomiehille ihan kunnon ajomatka. Tästä tuli vähän nyt tämmönen ajeluvideo nähtävästi. Hirveen tiukkaa tässäkin näitä runkoja. Voihan se olla, että tähän jää vaikka semmonen jättöpuualue tuota. Tai suojelualue. Tähän vaan tehtiin ura läpi ja ei tuo karttaa kyllä merkitty, mutta jos on niin sanottu tuleva suojelualue. Nämä männit on nyt tässä sitten jo harvennettavaa aluetta. Eilen illalla vähän tästä aloittelin jo. Hetkinen, tää oli umpikuja tää. Ostaa meidän pitikin mennä. Yllättäen täältäkin löytyy sitten rinne. Tätä kuusikkoa jatkamaan tänne. Tuonne ajetaan tuonne alas järven rantaa ja nyt lähdetään menemään tuosta tuonne oikealle päin. Kun näkyy, niin runko on aivan helekatisti tuossa noin. Tästä ruvetaan tekemään harvennusta. Tässäkään ei ole paljon vaihtoehtoa kuin yksi ura tänne järven rantaan.
Ja loput on sitten yritettävä tehdä tuohon mäkeeni pistoon. Näällä ei pysty ajamaan, kun se on niin jyrkkä tuo penkka, niin siellä ei kone sivukaltavassa tule. Tällainen video tästä nyt tulee. Viime viikkoisesta videosta sen verran, että porukka taas tykää tästä remonttivideosta, niin täytyy yrittää tehdä niitä enemmän. Tällä viikolla ei ole ollut minkäännäköistä remonttia tässä näin, niin ei ole voinut mitään kuvata sitten. Tietysti vielähän tässä nyt on perjantai-päivä vasta vähän niinku alussa, että saattaa tulla jotain. Ei oo ainakaan toivottavasti vielä tarvinnut remonttia tehdä tänään tällä viikolla. Nyt on miten laiskaa tuo rotaattori tässä tehtäisi. Varmaan seuraava remontti siinä. Tuntuu, että se onko pyörittelis pelttoa lahtaa tuossa välillä. Tuosta ei tule mitään, mutta jotain se eestä, niin saadaan tuohon koivuun. Koura kiinni, ja se on porova. Yritettävä ottaa siitä. Saan järkevästi kaavettua, että saa tehtyä. Niin hirmu pitkä tää rumpo vielä. Ja tuohon se tuo koivu joutaa kanssa. Mietin, että mistä minä lähestelemään tuonne ylöspäin ja mikä puhutaan tästä ajouralta. Että ehkä tuo kannattaa tuo iso puusi kiertää tuosta ja aina hankalaa päättää, että mitä kohdalta menee. Mutta tästä se ehkä kannattaa mennä. Se tiukkaa, kun ei meinaa kaatua puuta. Aika monen ikuisuus Savosta, kun reilu 3 viikkoa samalla työmaalla, niin
nyt on alkanut tuntumaan, että nyt kun on talavi tullut, niin varmaan talavi on mennyt, pitää saada palaa. Ei se mitään. Sen puoleen hyvä sanottaa ollut, että tää puuta on lähtenyt kyllä ihan kiitettävästi, mitä te näette. Sellaisia perämehtiä, mitkä on jäänyt joskus harventelematta. Kohta ei tule kyllä varmaan mitään. Ei tuu. Mikä tuosta? Tuo on kuivunut. Otetaan tuo koivu tuosta. Tästä vasemmalta otetaan vielä pari puuta. Otetaan nyt tuo sitten. Tehtyä järkeä, mutta kyllä se on vissiin tuonne järveen päin kaavuttamaan vaan. Vähän pakkia. Nähtävästi melkein koppi. Siihen jää 10 metrin suoja kaistalle tuohon. Tästä pitäisi nyt lähteä sitten tuolle ylämäkeen.
Joo, se joo. Jokohan tässä nyt olisi video taas tälle viikolle. Harmittaako ne epäonnistuneet minun aikaisemmat videot? Tuossa puhelimessa on semmonen vika, ettei meinaa ottaa mikrofonia välillä. Niin en viitti sellaista videoa nyt laittaa sitten, missä ei ollut kommenttiraitaa ollenkaan. Niin onhan tässä nyt varmaan yli puolet tunnin video jo paketissa, niin josko tää nyt kelepasti sitten tälle viikolle. Ei muuta kuin moro.